No niin, meikäläinen on päässyt Pussadoriksi tämmöiseen Jillipang-kampanjaan. Eli mä sain tällaista pari purkkia Pussadorilta kokeiltavaksi. Ja mun tehtävänä on tosiaan kokeilla, tehdä niistä vähän juttua ja suositella niitä mun kavereille. Ja katsotaan, että haluanko mä suositella niitä mun kavereille. Elikkä siis tässä on tehokkaita ainesosia, jotka vaikuttaa muutamassa sekunnissa. Ja tää on myös testivoittajana, kylpyhuoneen tehopuhdistajana. Ja tän pitäisi irrottaa kaikkein sitkeimmät kalkkitahrat, saippuajäämät ja ruosteenkin, mikä on aika ihmeellistä, että se ruosteenkin saisi. Matala pH-taso. Tää sopii ihan päivittäiseen, mutta myös vähän isompaan ongelmaankin. Ja sopii erilaisille pinnoille, lassia, akryyliä, keraamista ja kaakelipintaa. Eli sopii hyvin vessasta niin kuin just kylpyammeeseen, joka mulla löytyy itse asiassa. Ja se kelpaa myös tämmöiseen ihan perusvessaankin. Ja nyt mä oon kokeillut tosiaan tähän näin. Eli mä oon laittanut tähän itse hana-osuuteen tätä saippua, jäämät ja suihkujuttua. Ja sitten tonne alas mä oon laittanut ulosmenoaukkoon kalkki- ja lika-ainetta. Ja ne on nyt ollut siinä vaikuttamassa jonkun aikaa ja mä ajattelin tästä testata. Eli mä avaan nyt ensin hanan ja vähän sitten huljuttelen vedellä. Ja vitsi kun kiiltää oikeesti. Tää on ihan sairaan hyvä. Jo pelkästään tästä niin kun näkee, että tästä tosiaan niin kun, tästä lähti kyllä kaikki mahdolliset niin kun pois. Ja toi ulosmenoaukkokin on tosi nätisti puhdistautunut. Ja no mä itse asiassa kyllä testasin näitä jo tuonne noin. Elikkä mun suihkuun. Ja mulla oli ollut tossa osuudessa semmosia saippuajämiä niin kuin vaikka kuinka kauan. Ja vaikka mä olin pessyt niitä ja yrittänyt saada pois, niin mikään ei koskaan auttanut. Mutta sitten mä kokeilin tätä ja nyt siitä pystyy peilaamaan. Tuolla on kamera. Hyvä. Niin nyt siitä pystyy peilaamaan hyvin itsensä ja kaikkea muuta. Eli todellakin suosittelen näitä Jillipangin tuotteita. Näiden hinta ei ole kaupassa kuin noin 4 € suunnilleen. Ja niitä myydään ainakin S-ryhmän tuotteissa ja Tokmanneissa ja Keskossa ja Tukossa. Ja että pitäisi kyllä niinku löytää ihan mistä tahansa melkein näitä. Todellakin suosittelen Jillipangia, saippua ja jäämät ja suihku. Active Foam todella hyvin lähtee puhtaaksi. Vitsi, mä oon niin ylpeä tästä oikeesti, toi niinku kiiltää. Tää on ihan varma, että tää tyttö ei enää muuta osta kuin Jillipangia. Oikeesti. Okei, eli mä ajattelin tehdä tämmösen pienen testin. Mulla on tossa mun roskis. Ja siihen on aikojen saatossa kertynyt kauheasti kaikkea likaa. Ja mä ajattelin nyt sellaista, että mä kokeilen tätä Jillipangin kalkkia likaa silleen, että mä laitan tohon puoleen. Ja sitten tätä saippuajämä juttua puoleen. Ja mä annan sen vaikuttaa tossa muutaman minuutin ja sit mä aion testata, että mitenkäs se toimii, kumpi on parempi. Okei, eli nyt siinä on ne aineet vähän vaikuttanut ja mä en oo tehnyt sille mitään muuta kuin antanut vaikuttaa ja nyt mä testaan, mitä jälkeä täältä tulee. Okei, eli tuo puoli alkoi puhdistumaan, ei ihan vielä täysin. Samoin kuin tämä. Eli ne on aika yhtä lailla hyviä, mutta tää on sen verran likainen mun pitkä aikaa ollut, että tää vaatii kyllä uudelleen käsittelykierroksen.